Biisi oli myöskin omistettu aidommalle pohjoisen pommikoneelle torniolaiselle Real Vacation. He ovat käyttäneet tätä termiä ennen niitä. Mutta tämä onkin vain levyn nimi, biisi. Emme ole siis pohjoisen pommikoneet. Real Vacation. Seuraava biisi kertoo ihmisistä, jotka ajetaan rauhaan henkisesti tai fyysisesti. Kummitus! Lintu piiloo saatana, pastelin persiä sai sille se vuosi.